minute. Please. Tämän 8. Oikein nopee. 131. Oikein eri. Kirraa vähän. 100. Oikein M. 8. Vasen nopee. Vasen nopee. 100. Vasen nopee. Loiva alku. 150. Oikein nopee. Pitkä. Kirraa. 140. Nyppy 4. Oikein nopee risteys. 8. Vasen helppo. Kirraa vähän. Jatkuu nyppy 150. Nyppy 6. Vasen M. Pitkä. 100. Pitkä nyppy 151. Pikkunyppy, vasen M, pitkä. 5. Oikee plus yli. 6. Oikee helppo. 120. Oikee M, tarkka. 150. Oikee nopee, kirraa vähän. 8. Nyppy 180. Pitkä nyppy 4. Vasen M. Pitkä ja tarkka yli. Eli 4. Vasen M. Pitkä tarkka yli. 120. Oikea M. Pirun pitkä yli. 130. Oikea M. 6. Ja ahdas, oikee plus ja vasen plus 8. Eli ahdas, oikee plus ja vasen plus 8. Vasen nopee, kirraa tosta. 100. Oikee hidas. 3. Vasen hidas. 3. Oikee hidas. 7. Oikee täys 201. Vasen nopee, tarkka. 120. Oikee nopee, pitkä. 250. Vitsi. Vasen nopee, pitkä. Loiva alku aukee ja lopussa portti. Eli nopea, pitkä, loiva alku ja lopussa portti. 8. Vasen hidas risteys. 250. Pitkä nyppy 9. Oikee plus pirun pitkä, loiva alku. Vähän kirras sinne alasto. 100 ja maali 300.